Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Oletko lopettanut? Yes. Lipas irti. Liikkuvat taakse. Tyhjä laukaus. Ja kotellaan. Aika. 4.35. 4.35. Oikein. Lataa ja varmistaa. Aloitusasento. Onko ampuja valmis? On. Huomio! Lopettanut. Jep. Liikkuvat taakse. Tyhjä laukaus. Ja kotellaan. Taulut. Aika 1.037. 10.37. Eikö sitten? Ei. Käteen aloitusasentoon. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Lopettanut. Jep. Lipas irti, liikkuvat taakse. Tyhjä laukaus. Ja kotellaan. Taulut. Aika 1.957. 19.57. Oikein. Aloitusasentoon. Ampuja valmis. Huomio! Lopettanut. Jep. Taakse. Yhläkaus taululle. Koteloon. Aika 17.83. Lipas kiinni. Aloitetaan. Saiko asevan olla kotelus päällä? Häh? Saiko asevan olla kotelus päällä? Ei. Asia selvä. Vasta piipin jälkeen valo päällä. Yes. Aloitusasento seisoo suoraan kädet sivulla. Ei ollut briefissä määrätty. Jollei muuta määrätä, niin se on normaali. Normaali aloitusasento. Ampuja valmis. Valmis. Huomio! Oletko lopettanut? Olet. Jopa tietysti liikkuvat taakse, tyhjä laukaus taululle, koteloon. Aika 16.07. 16.07. Terve.